Jälleen sinne kotosuomeen täältä ulkomailta, Kari Mänty täällä. Jee, no niin, se siitä, me olemme täällä studiossa tämän suuren urheilutapahtuman ja juhlan alkutunnelmissa. Minulla on täällä mukanani kaikista katselijoiden pyynnöistä huolimatta asiantuntijana, kommentaattorina, saanko esitellä tässä, eihän tämä Ari Havakka ollut. No Mika Halvari. Mika Halvari, anteeksi, joo. Hän on Suomesta. Olen ollut niin kauan ulkomailla. I have been aboard so many years that I don't know all the Finnish athletes. Ja tällä kertaa nyt on erittäin tärkeää paneutua jälleen taktisiin kuvioihin. Meillähän on kaiken näköistä urheilutapahtumaa kesäpullollaan, joten nyt on aika luoda Sakke Napataata Pietilältä oppimani fläppitaulusysteemin. Minulla on tussi ja taulu, tassi ja tuulu. No niin, tähän vähän tällaista kevennystä täältä Amerikasta pääkiinnikutipä. Ja sitten me laadimme sellaisen taktiikan, joka pätee kaikkeen. Se pätee myöskin kiekon työntöön, mitä hän harrastaa. Se on kuulan työntöön. Niin, aivan oikein, kuulaheittoa. Ja se pätee jalkapalloon, se pätee jopa yleisurheiluun. Toimittajakoulussa meille opetettiin nimittäin, että yleisurheilussa monessa lajissa tulee ja hiki. No niin. Ja tässä me katsomme tätä taktista kuviota, joka, jaha, siellä meille annetaan yhteys. Ensimmäinen faksi on tulossa siellä jo edelliseen kysymykseen, joka oli tämä kysymys, että mitä mulleko. No niin, eli siis, jos meillä on tällainen tilanne, että kuulaympyrä on tossa, niin silloin puolustajan pitää ehdottomasti olla täällä ja forwardit on täällä. Jos kuula lentää, niin tää lähtee kiertämään täältä takaisin ja hän tulee täältä. Mutta jos ei häntä estetä, niin tänne tulee alaosaan tulee täydellinen floppi ja näin ollen koko Nigerian jalkapallojoukkue on ryhmittynyt puolen viivan, joka on tässä tietämille ja kori heitetään 3 pisteen alueelta. Se on kielletty, sitä ei hyväksytä ja jos laskevaan palloon nimittäin blokataan, niin silloin se hyväksytään. Kari, pyre! Laskevasta tulikin mieleeni, että jaha, no niin. Pyre kodina sinne saada. Mikä? Kodina. Kodina. En osaa piirtää kodinaa, eikä se liity urheiluun, se liittyy seksuaalielämään. Nimittäin kodina sellaisenaan täällä Amerikassa negerinaisilla näkee kodinoita ja vieläpä aika mehevän näköisiä sellaisia. Niitä me emme tähän piirtele. Ja jälleen kiperä kysymys, ole ystävällinen Arja ja esitä se minulle tähän studion päätteeksi. Mihin aikaan meillä on ruokatuntisa? Aika kiperä kysymys ja vastaukset saatte faksata Kari Mänty, Gary the Fine nimellä. Welcome all the faxes from all around the world and especially from the old Finlanders abroad and all or the cross or the cross mountain bike.